Heipä hei ja tervetuloa seuraavaan Frisbee Golfia. Minä olen Hiltusen Arttu ja mulla on mukana tässä seurassa Rauli Rändi Savela. Tällä kerran. Ja tänään on Arttu ja Rauli vastaan kaverit. Tällä kertaa meillä on kaverina mukana Esa ja Aarne Friba Kansasta. Tervepä terve. Terve. Mitäs jätkät? Se on talvi tullut ja vieläkö teillä sesonkin jatkuu? No täällähän me ollaan heittämässä nyttenkin, että miltä näyttää. Hyvältä näyttää. Miltä näyttää. Hyvältä näyttää. Tota, mahtavaa, että pääsitte mukaan. Kiitos, on kyllä oikein mukava ollut täällä. Ja mikä parasta, että ne justiin talvikausi, niin nyt on niin kuin kesäkuun kolmas kuvataan tätä. Joo, kyllä sen talvi tuli ajoissa. Niin juhannus just meni ja paistettiin kiekot ja muuta. Niin. Ja sitten, kuten meillä on tapana, te saatte myös molemmat omaa. Oi. Karkkipäivä. Kiitos. Karkkipäivä. Se, mikään ei ole parempaa kuin pitää Raulia ja Arttua taskussa. Pääseekö näitä heittämään? Kyllä saat. Halutessa. Ja tota, niin, pelimuoto. Pari peli, pessottia. Ja tota, ihan aluksi arvotaan, että kumpi teistä joutuu pelaamaan Raulin kanssa. Se pitää niin, vaikka se, koska aikaisemmin se oli Arttu, mutta kun Arttu on voittanut kaikki. Mitä sitä arvotaan? Arvotaan, että otatko vaikka Arne siitä, niin tota, heitä vaikka se kändi ja sovitaanko niin, että tota... No ei vali he itse. Saat valita, kumpi on kumpi. No mä oon tietenkin se karinki, eli siis tää ja no niin, joku muu on pohja. Tuossa, eikö tuossa on Arttu. Päällä on Arttu. No niin. Eli sulle pari. Eli mä saan Arttu. No niin, sä saat Arttu. Kyllä. Ei mitään. Katkaistaan putki. Laaja lähen. Frisbeegolf-radalla, Äänekoskella, ehkä Suomen paras talvirata. Ja tota, on. Ja on. Täällä 10 väylää Frantasta frisbeegolfia. Katsotaan, kuka voittaa. No ne, let's go. Let's go. Hei, koska te hävisitte tuota avoiksi tuon arvon, niin saatte aloittaakin tässä. No sitten, niin, tuota. Sehän käy. Mulla onkin ehkä valmiina. Mitä psyykkistä peliä heti, että hävisitte arvonnan nimenomaan. Niistä lähetti oikeesti tosissaan. Jolla, aika kiva. Okay. Oli aika hyvä. Aika kiva. Hetkinen. Oli aika hyvä. Hei. Ah, jätä. Joo, joo. Mä otan saman väristä kiekkoon. Joo. Mä pistän meillä vielä lähemmäs. Mäkin otan sitten kato saman värisen, mitä Esa, niin sitten silloin lähempänä kuin mulla, niin voidaan vaan niinku... No, mut sulla on tommonen stämppi. Heitä nyt vaan. Porukka tietää, että toi on sun kiekko. Se on liian suora. Kato, sehän laittoi tehoja siihen. Ah, hirveästi temmiä tuli siihen. Esa pelaa kakkosen korille jo. Joo, siis eikö pelattu siis yhdistelmäväylinä? yhdistelmäväylinä, niin. Miksi? Teidän kunneksi FD. Oi. Kova. Todella vanha huklapi Geelani FD. Tää on hyvä tähän. No niin, eli te pelaatte täällä frisbeegolfia ja me vaan nautitaan tämä meinaa, että onpa helppo Arttu peli. No ei, se jäi vajaa. Ihan hullu hieno. Mutta niin, tuota mä meinaan, että se on löytänyt jotain. Eli otaks mä nyt vetokisat Esankaan sitten ja laitan kauemmas takaa. Kumpi heittää pitemmälle alttiin. Niin. Se käy. Laita kori alle. Oho, aika hyssä. Niin, mutta kun se on siellä. Niin. Ei se ole! On, että itse joutuisi ihan täyden tuohon hysseen. Niin kuin ihan täyden. Tervetuloa mun elämään. Niin. Et yleisesti ottaen se on niin, että mä heitän jonkun ihan fantastiseen heiton ja on silleen, että on pisi ikinä, kun tulee Arne. Aatte nähdä heti hyppyputin ensimmäisenä. Kannattaa muuten tömistellä, kun sähän uppaat polovia myöten sinne hankkeen, kun sä hyppäät. Se jää nähtäväksi. No onneksi meillä on Äänekosken laajalla radalla, niin on tampattu. Hoidetaan. Joo. Se on. Tuokin ihan niinku... Niin testeri palaa. Samalta jalansijoilta. No, vai mitä tuumassa? Niinku, että ihan vakuuttava putti. Lykkä. Ei se jakson. Iskun paikka. Ei se jakson. Sää, kun sulla kuitenkin verenmakosuussa nyt. Niin kuin redemption. Noittenkin putoavat sisään. Rikki. Kyllä se pitää noidenkin vielä putata. Hienoa. Ja noin. No on helppo. Ja mennään. Ai. Ja mennään. Ihan suunnitelmasta annetaan vähän eteen, että on sakki auki. Joo. Eikö se ole sun homma?
ollaan Pro Tourilla kakkosväellä voittanut koko kisan. Ai ai ai, elää nyt pallista kaikkea. Otetaan tavoitteeksi pitkä putti. Joo joo, siis sehän. Ai, ai. Se on ihan selkeä kun. Ai mitä, puhuiko sä alivakaista? En mä puhunut mitään. Mä heitän mitään. Ainakin vähän alivakaan. Niin mäkin. Tässä kannattaa heittää. No näin mäkin olettaisin. Mä heitän ylivakaan. No niin tässä mä haluan ehkä tehdä sitä samaa kuin äsken, että heittää pitkäksi. No en mä tiedä, jos se on tarpeeksi ilma. Sieltä järven kautta. Lipsahti ja hädintuskin Mando oikein. Mutta Mando mutta oikein meni. Ja autti. Ja autti. Vähän vettiin lahti. Okei. Jalat vettiin. No niin. No se oli hallittu. Oli kyllä hieno. Ettei ole takaa pitkä. Ei. Voi olla. Voi olla. Voi olla. Voi sitä olla. Mielestäni tosi hyvän näköinen. No, nyt pitää. Pitoo. Nyt pitää. Sii. Se on si. Harmillista. Onko siinä? Se on niinku... Vai olisiko takaa? Olisiko takaa? Mitä kuuluu kops? Kuvaa, se kuvasi aika paljon tuonne taaksepäin. Hei, mitä tapahtuu? Eikö se puu ole takaa? Sä osuit johonkin ihmiseen. Ei se korre. Mene. Ah. Elikkä tota... Minä yritin ahne. Meidän pitää melkein katsoa, että ollaanko me takaa autissa vai jatketaanko me... Niin siis sitä, onko toi niinku ainut pelissä oleva? Niin. Niin toi Raulin vai toi Artu. Siis toi Artu. Hei. Niin se. Koska niin, mä oon autissa, Rauli on ehkä autissa ja Arne on ehkä autissa. Totta. Hei, kato, kun ei jaksa kävellä tuonne asti, niin me varmistetaan tästä se. Eikö se olekin pelissä? On, on. On, on. No, tästä asti. Ei kyllä tuu vielä. No ei se on vielä jo päätetty. Pelaajan etu. Se on pelissä. Se muuten on. Se on. Missäs Arne on? Joo joo, annetaan. Se on, mutta missä sä? On se pelissä. Mulla osuu tänne koivuun. Sä oot vedessä. Ehkä. Elä Arne. Nyt mene sinne. Minne koivulle sä oot oikein menossa? En mä tiedä, osuuko se sinne? Tuolla se on. Jotka heitti järve. Eli mä heitin pitkäksi. No Esa on tykkää avantouinnista. No joo. Tälleen näin kesken kierroksen voi käydä pikkasen pelon. Ei, kyllähän ton nyt saa tuolta. Esa. No tästä leikkauksen siihen, kun Arne on järvessä. Jep. Just Esa, oletko sä mun tukena? Ei missään nimessä menkö sinne hakemaan maita kiekkoja. Missä sun jalka on sitten? Elä lähes sinne. Häh? Ei, mutta mun jalka on koivussa. Niin, niin mutta... Nyt me tarvitaan vaan joku varmistamaan mun selustaa. Tota, ne... On se hurja. Ne on vaan pitkät jalat. Olis jäänyt multa tekemättä. Jaha, nyt nähdään tää legendaarinen. Pappa Ant. No oli kyllä aika hyvä. Ei se huono ollut, mutta oli yllättävän niin kuin jännittävä niin kuin ilmapiiri tuossa äsken. Joo, niin. Ehkä niin kuin hiljaa ja niin semmoinen. Mä en niin kuin tiennyt yhtään mitä odottaa. Mä en ollut nähnyt kauan. Mulla on aika usein Artun kanssa silleen. Ei ikinä tiedä mitään tulee. Okei. Okay. Voi ei. No. Lasketaanko? Eiks toi nyt ollut jo kerran sisällä? Oho. Oho. Sekin jännitti. Se oli kyllä hyvä näköinen. Ei vitsi, sehän oli jo. Tää joutuu vähän. Oli muuten aika saman näköinen. Sinne noin pitkä matka. Mulla sen verran, että upposi jalka vähän. Erona vaan, että te puttaatte pöydiä. Niin, no se tietysti. Eli leveyttä. Joo, siis tässä on aina se. Leveyttää ja sitten menee kuitenkin liian vasemmalta. Mulla ainakin käy sillä tavalla. Heitä korista vielä kerran. Näin. Mitä mä sanoin? Eikö ei ollutkaan? Leveys ihan hyvä. Sehän oli hyvä, sä vaan laitoit kympin pitkäksi. Niin sulla on muuten tänään pikku... Sulla on pikku niinku... On. Näköjään silleen niinku... Boosti päälle. Mitäs sä oot oikein vetänyt aamupalaksi tänään? Puntilla kävi. Siis tuohan oli hienosti psyykattu siis sillä, että ne... Kehuttiin Arne heittovaa maasta taivaisiin, niin Arttu niinku tahalleen. Sen takia sä lämpätessä sitä. Niin mäkin kyllä heitin aika pitkästä äsken. Niin, ei mitään, te johdatte jo kahdella heitolla. Kato. Ei kun siis ei mitään, suunnitelmien mukaan. Kohta niillä on takki. Se tuntuu pahemmalta se tappio, kun on ensin johtanut kahdella heitolla. No se on. Semmonen hyvä tuota, ne
historian kahinaa tältä väylältä. Minun viime vuoden, mitä mä olisin käynyt täällä Laajavuoressa, ehkä 4 Laajavuoressa? Tai, Laajalahdessa. 4 tai 5 kertaa, ehkä. Niin mun kokonaistulos tältä väylältä on joku plus 40. Kato nyt! Ei, kyllä leveämmälle ois saanut olla. Ei lennä mihinkään tuo kiekko. Se ei kyllä se nyt on, lentänyt. Tää on joo, kyllä mäkin se on tätä 50 metrinen väylä. Ei niinku tarvikaan hirveän kauas lentää. Vakaamman just silleen, että vähän leveämmän. Niin. Joo, tää näytti jo frisbee heitolta, mutta tää on pian takaa on pöntössä. Pönt. Hieno heitto. Hieno heitto. Mut nyt oli kyllä pakko antaa. Tuo oli kyllä todella lähellä. Ja nyt Arttu tekee saman perässä, mutta ei meillä on kuitenkaan samaa laittaa sisäisesti. Meille kelpaa kyllä pöydi. Oi on hyvä. Oho, mitäs se nyt tolleen käy? Tulee takas. Ei se tullut. Pitkärähän se on. Pitkärähän se. Joo, ei huono. Siis se on ihan kutilla. En odottanut, että se tolla tavalla flippaisi. Sä heitit niin kovaa. Niin mä heitinkin. Okei. Okay. Tätä sä kyllä kovaa heitit. Säkin meinasit. Mä luulen, että se on kyllä aika sopiva. Resukin. Eikä myös. Se on siellä alhaalla. Linja kyllä myös. Joo, joo. Siis tämähän tässä väylyssä onkin omituista. Tää on, siis kaikki tässä on helppoa, mutta sitten tähän on vaan syystä kyllä tai toisesta tää on uskomattoman vaikea. Tää on varmaan yksi parhaimpia väyliä mun mielestä täällä just sen takia, kun radalla pitää olla aina se väylä, mistä kerrotaan tarinoita. Ja mitä nähtiin äsken? Niin. Sä kerroit tästä tarinan. No niin just. Niin tää on kyllä tää on tasan se väylä. Joo. Tää on ihan jäätävä tuolta alhaalta, jos joutuisi suoraan puttaamaan. Kun niin se, ja siis kun sehän on, siis ei ees se vaikka Arttu sanoi, että tää on rinne jäässä ja semmoista. Ei kun järveltä tuulee, juu, niin silloin se on niinku terveä. Se on. Ai te otatte siitä kuolemanputi? Joo. Joo, joo. Ja Esa saa tehdä vielä se. Me otetaan siitä siis pöydi, mistä sä puhut? Ei kun siis, kyllähän se pöydi voi ottaa kuolemanputista, mutta putti kun putti. Putti kun putti. Mä laitan jo pois omaan putteriin. Joo, en mäkään nostanut sulta putteria tuolla. Jännittävä tunnelma oli kyllä taas. Oli jännittävä tunnelma. Joo, joo. Siitä jäi vielä pieni. Nämä on niin totisia kisoja. No eikö tämä pitänyt olla veremakufiisi? Mä olinhan tottunut ottamaan tässä quattrobokeja. Jep. Niin. Se on kyllä. Näytä nyt meille, kun mä en ainakaan katsota osaa visualisoida sitä. Liukas. Naulaa! Toi oli kyllä hieno. Come on. Hieno putti. Come on. Oli kyllä hieno. Hieno putti. Jätä puttaamassa sisäänsä. No Arttu, tota, mitä, kyllä mä voin. Mitä Arttu ei tiedä, että niin meitsi oli maanantaina tunnin putke kisasi haota vastaan puttikisa. Okei. Okay. Varmaan 1000 puttia niitä. Oli sanomassa, että sä oot harjoitellut. Niin on. Ja nyt mä oon keskittynyt liikaa. Jääksä siihen päälle? Laitatko muut tulemaan siihen? Jää. No. Hyvin puhuit itsesi pelistä pois. Ei se nyt kyllä mä oon keskittynyt jo liikaa, tää ei mene. Niin on, niin on. Hei, hei, ei mä oon mitään, mä otan tästä P3Xlle meidän helpon paarin pois. Kummasta mä nyt otan, ihan selkeästi tosta. Tässä on ollut kyllä Arttu vähän keuluja. Ja vielä vetää ihan semmoisia sairaita putteja ja ei maha mitään. Aivan mahtavia heittoja. Riittääks Esa? Joo. Joo. Mä halutaan nukkumaan Esan kanssa tuo. Linja olisi tosi kiva, mutta vakaus valitettavasti. Ja kato, Esa on kyllä syönyt aamupuuroa nyt no liikaa. No nyt on kyllä syöt. Niin se putteri olisi vissiin ollut. Oli hirmu hyvä linja. Niin oli. Mutta on vähän syöty puuroa. Siis, joo. Täytyy syödä jatkossakin näkyä niitä puuroja, mitä tänään syö. Kyllä. Ei veyttä vaan. Joo. No siinä on leveyttä. Onko tarpeeksi paluuta? Meneekö se liian vaan?
Hei! Aivan liikin. Aivan niin kuin. Kumpis meistä laittaa? Oli varmaan, kymmenestä sentistä kiinni, että jos ollut siinä ojassa. Joo, lähellä kyllä piti. Mm. Kuinka kovaa tätä nyt saa pitää heittää? Riippuu mitä puuroa saat pitää. Okei, eli näin kova. Ei, nyt meni vähän suoraksi. Tosi hyvä se ei. No ei sen ihan paljon. Ihan pikkasen jo. Hyvä. Se olikin hyvä. Leveä. Raulin linja. Ei ole tarpeeksi leveä. Ei ole leveä. Ei ole leveä. Meneekö pidemmälle kuin mun silti? Ei. No, mutta me laitetaan siitä pressut kiinni ensin ja sitten laitellaan kiekot pönttöseen. Tää onkin katsotaan hyvä väsytystaktiikka pitää nämä honorit. Niin. Jep. Siinä tuossa joka kerta lähtee metreä distancesta. Mentaalinen rapistuma. On. Pala palalla. Hauskin tähän talvigolfissa on se, että voi aina vetää vaikka liukureilla. Ei tarvi kävellä. Ei kyllä päässyt. Tykkääks sä kirjalli talvigolfista? Mä kuullut vähän huhuja, että sä et ole ihan niin innoissa siitä. Ai niin kuin, nyt aletaan jo lähestymään sitä, että mä en kohta pysty käyttämäänkään. Me ollaan laskettu sen ja varaa. Ja täällä on joku +5. niin kuin Arttu sanoi, me ollaan laskettu sen varaa. Ja laitatko sä nyt vuorostas? No mä en voi laittaa sen. Sulla no, niin tosi paljon pitkäksi. No sitä mä justiin tässä. Miten lähellä taas? Mä olin jo valmiina tuulettaa. No, se oli hyvä. Yes. Eka bird. Kyllä. No, ota sää yksi. No, tää ainakin yritä. Kyllä, siitä se lähtee meiltä. Mä ajattelin tarjota sulle semmoista niinku dominanssia tähän. Mutta... Joo. Sille kannattaa meillä painata lämpimiä rukkasia tossa. Se on se. Mä pitkään menin silleen, että mä kesät fribaasin ja talvet tanssin. Niin se oli silleen siisti balanssi ja ihan parhaimmillaan sit pääsi silloin niin kuin MM:ssä asti käymään. Niin. Se oli kyllä. Eikö siisti kesä. Mitalikin? Katkeri nelos. Hyvä onko Juha Mieto käynyt siellä? Nyt en saa muistaa, että onko se heittää. Meitä korille kyllä tämän jälkeen. Se on tässä olisi tärkeää saada tuonne tarpeeksi leveälle. Jep. Onko tuttu puu edessä? No onhan se. No ei. Vähän niinku sen läpi meni. Mut se on saanut olla vähän terävempi. Mut se on kuitenkin hyvällä paikalla. On se hyvällä paikalla. Et mä voin rauhassa nyt heittää samalla lailla kuin tähän mennessä, että mieluummin liian pitkäs. Yrität himmata taas vähän. Okei, joo. Paljon sitä oli pitkä? 167. Mä himmaan. Okei. Okay. Tuo lähti muuten hyvin. Niin lähti, mutta se on feidaako? Ei miten hyvää. Ei todellakaan ole. Ja pomppii. Joo, liukua, joo, vielä mä yritin rimmata, ettei tee tunni pahaa mieli, mutta... Siinä oli niinku se oli hyvä. Oikean näköinen heitto. Hyvän näköinen heitto. Kyllä niinku. Täysin samanlainen heitto, mutta jostain se jää vaan 40-50 metriä lyhyemmäksi. Ei kyllä, no hyvähän toi. Samanlainen tuhnu kuin mulla. Hyvä. Kansalaisten salainen ase. No, no. Siinä oli liikaa aiseria. Niin oli. Kuukautta oikein. Kikka. Se on autossa. Se on autossa. Hitsi. Meni liikaa pönkän päälle. Joo, se on selkeästi. Tässä on niinku kisaajat ja sitten on jauhajat. Mun pakko sanoa, että tää on. Ihan niinku top 10 avauksia on mulla koskaan tässä. Tää on tosi hyvä. Mutta siis todella hyvä. Jotenkin se vaan tuossa kaikkien muiden avauksien rinnalla jotenkin kalpenee. Niin no sitten on yksi, että jos toi on mun kiekko, niin me ollaan pelissä. Niin mä myös mietin, että osuuko se kuitenkin siihen. Joo, me ollaan pelissä. Ollaanko? Mun kiekko. Nice. Mennään sieltä. Niin siis tälle vertailun vuoksi, Arttu. Siis Arne on... Heitti epäonnistuneen heitä. Joo, on 50 metriä pelissä. Pitemmän. Onhan se. Ja sitten päästään tähän klassiseen tilanteeseen. Heitä elämäsi heitto. Arne heittää johonkin. Ja kumpi on pidemmällä? No Arne. Niin Arne epäonnistuu. Just tää.
pitemmän. Ja, aika herät. No, mäkin menisin forella, että kokeilta. Se oli hyvä nykyään. Tässä on tällainen. Täytyy katsoa. Se on aika paljon tosi hyvä. Joo. Kyllä tää on parempi. Oliko pappa Ants? No, ei tehty. Vähän erilainen pappa Ants. Ei siinä ole ilmaa. Oli tosiaankin no, vähän erilainen pappa Ants, kun lähti puhtaaseen aikaan. Niin. Oliko se vähän, pappa Ants? Mä sanoinkin, että vähän erilainen pappa Ants. Oli vähän jo. Hyvä, koska nyt mä voin. Oi, tää on pelottavaa nyt. Runata rauhassa, kun sä jätit sen tohon alle. Esalla on P3-jaksi ja saa runata rauhassa. Tuo meto soup. Tietenkin. I made you some soup. Ei se ollut huono. Korkeus hyvä. Mm. Linja huono. Ei liikaa. Joo. Siitä hyvä. Sitten mä laitan koriin. Niin koriin. Amerikassa tuota sanotaan papaiseriksi. Mene. Se oli taas niinku. Vaikka ei oo mitään. Liian lähellä. Saanko me tomaattiminttu keittoa? Kato, näyttäis olevan. Tomaattiminttu kaakaa keitto. Eiku siis mitäs tähän nyt talvella? Mä voin laittaa tän täältä. Hyvä, hieno birdie. Tuntuu ihan hirveältä. Mikä? Talvella yrittää kämmen. Mä tiin, tää lähtee näin. Flop. Ja sit perään tälleen niinku. Niin, silleen se lähtee käy. Joo. Flop. Mutta niin vois. Otat sen huomioon. Mä heitän vaan tonne päin ja sit jos se osuu puuhun, niin sit se osuu, mutta... Kokeilla. Ei se osu. Sehän matemaattisesti niinku... Sehän todennäköisemmin ei osu. Niin, se on kyllä just näin. Frisbee golfissa se ei pidä paikassa. Täällä ollaan kvanttimaailmassa kuule. Kvantti. Niin tarvitset sä samaan aikaan sekä osu että ei osu puuhun. Niin. niin. Oliko sekin takaa autti? Se on takaa autissa. Ei se voi olla. Se oli 50 pinnan. Voi se olla. No nyt sitten mä repäsen siihen silleen, että se näkyy, että nyt heitettiin kovaa niin puoleen väliin. Pieni vastainen virtaus vielä. Niin, sä pelasit tolleen päin sen tonne auttiin. Niin, no hei, mut käy no, toikin. Onhan se auttikin sielläkin. Niin, onhan se sielläkin. Mä en saa kehysseen. No en. Mä sanoin, että siitä tulee semmonen flop. Joo, se olikin. No itse asiassa mä teen viime hetken vaihdoksen. Se on aina hyvä. Mutta kyllä se lähti ihan vauhdilla. Lähti. Mutta nimenomaan nyt noiden heittojen perusteella. Mm. Mihinkäs se vaihtuu? Jaha. Oi, nyt oli kyllä grippari. No sekin on autista. Ei kyllä sillä ihan vaan ansaa heille. Eli meillä on nyt niinku kaikki. Ei kun se lähtikin vielä kaikki. Tälleen. Vasen autti, oikea autti, takaa autti. Ehkä, en mä usko, että se on takaa sen, mitä sä sanoit, että sulle käy. Puuhun. Joo. Eli näin. Kukas sen puuosumaan sitä oikein hoitas? Kukas sen? Ja kops. Se olisi varmaan ollut ihan hyvä heitto. Se oli tosi hyvä heitto. Joo, mites tää väylä meni? Kyllä mä veikkaan, että mä oon oikeesti pelissä tuolla takana. Siis, tämähän oli ihan 5-5 nyt. Ja aivan kamala lipsaus. Joo. Sä otit sen, minkä mä olin. Siis on harmi. Edellisellä ei nyt tarvi yhtään tässä nyt. Arttu ihan itse sanoo. Aivan karmea heitto. Se oli kyllä aivan karmea heitto. Ikävä juttu. Harmi. Tekis mieli heittää joku piikki hysse vai ihan vaan, koska pelottaa. Heitä korille. Mä heitän tuon vaikein heito, joka on helpomman tuntunut. Tuohon väliin. Tai on kyllä upea. Veidihän se vähän kyseli. Oiku vajaaksi? Ei, lyhyt. Miten paljon? Ei. Okei. Okay. No, täällä onko tää liian jännittävä kilpailutunnelma? Kyllä. Tarvii sen. Ai, täällä oli cool guys don't look at explosions putti. Nää just se tää näyttää. Niin oli. Joo.
Se oli kyllä hyvä. Oli hienosti pelattu. Ai niin. Ui, in the face. Auttaako tää nyt, jos mä otan tän kändin toiseen käteen? Se nyt tuli vahingossa jo, niin joo. Ehkä se auttaa tähän jotenkin. Kyllä mikään auttais. Ei. Kokeile heittää se kändi sen. Ai tää olisi mennyt. Noi, ei. Se oli jo tän verran ylempänä. Oli. No se, siinä oli tuota, niin ihan tarpeeksi hyvä promospiikki, että kändi, se on tän verran ylempänä se sun pukki. Aivan. Kaikki laitetaan täältä. Joo. Kokeillaan, mä yritän heittää tähän semmoista joo, niin mäkin. Tyhmää forefleksiä. Sama. Toki tyhmää forefleksiä. Äskösen foren perusteella. Niin mä äsken tulla näyttänyt sen jo? No mä yritän sen heittää. No ei se pidä kuvaan tosi kovaa heittää. No sehän oli melkein niinku mun heitto. No se oli kyllä kova heitto. Kaukana se oli kyllä kova heitto. Toivottavasti löytyy. No. Ei ainakaan heitetä kämmentä. Nous. Se on hieno, jos tykkää putata kaukaa. No oli kyllä aika se osuu tuohon oksaan. Aika sisään. Hyvä. Kumpis meistä laittaa nyt ensin? Minä. Vaikka se on kylmempi kuin muu rukkana. Siis, niin. Jos me tähän palaa nyt sitten oikein. Ui, tää lämpes heti! Niin. Laittaa niinku sekunniksi tänne, niin nyt on lämmin rukkanen mulla. Noi, ja pidä. Mut lyhyt. Sehän on hyvä. Ei, kyllä se on aika hyvä. Jos pitkään tykkää puta. Osu linjaan. Kyllä. Silleen tyytymään. Tuo oli vaan tommonen midarihitto mitta. Joo. Mä näen tuolla sellaisen driver viimeisen raon, mistä tää menee, kun mäkin heitän rysty. Joo. MD3. Se oli ton vasemmalta puolta. No ei. MD1 oli toi. Joo. Laita vaan ensin, niin joo. Mä en ota ees reppua selästä. Tosi hyvä valinta. Hetkinen, mun yksi. Niin kun se oli, se on vasemmalla. Vielä vaan kaivas syvemmäs. Onko oikeesti? Ei ollut siellä. Siis heitit puttiputteri johonkin. Siellä. Kato vielä syvemmälle. Paljonko tuon mahtuu kiekkoja? Kyllä tuo on monta. Joo, Narnia. Näkyykö leijonia? Näkyy. Sieltä vaan tuli kiekkoja. No niin, mäpä laitan. Tuo tuli alas kiekkoja tähän. Joo, se osuu tuohon. Siellä. Jees! No niin, let's go! Se heti kun olin tuolla metässä, niin ei kerännyt hiekottamaan tuota teidän puttia. Totta. No mä yritin silleen suomalaisin sanoa, että hyvä valinta. Mut se oli, Esa, minkä takia mä halusin sen sisään. Mä en ole puhunut yhtään kertaa vielä kakkosikassa sisään. Ei olekaan, mä oon huomannut sama. Märkä on näin. Se näköjään toimi myös. Ja kato, viime hetken valinta, se oli mullakin hyvä juttu. Joo, toimii aina. Puhuuks noin tolleen tämän takana? Mä en ainakaan kuullut mitään. Ei. Ai. Antaa kyllä vakuuttavaa. Pikkasen tikissä, Esko. Antaa kyllä vakuuttavaa. Pikkasen tikissä, Esko. Hyvä. Alkaako tässä näin? Nyt alkaa kilpaviettiä. Ensi vuonna lähdetäänkin tourille. Ensi vuonna mä teen yksi hautupördit, kun Esa on kuvaamassa. Hautupördi Arne. Siellä itekseen kuule jammailet video, Esko. No hei, Esahan on testannut jo sen. Sitä justiin, mä tein sen biistillä. Niin. Joo. Oi vitsi, ja sille riippuu. Mutta takaa-out. Ei! Siis toi on mennyt varmaan oikeesti nyt takaa. Oli aika huikea heitto. Se oli kyllä oikeesti. Ihan niinku siis midarilla tuommoinen oikeesti ilmavaa. Erittäin kova. Hei. Se näytti siltä, ettei heitetty ollenkaan. Silti se lentää. Se ei vaan feidattu. Poin. Vitsi, siinä tulee ehkä pikkusen käänsin sitä. Nyt mä olisi saanut olla pieni hais. Vasta. Oliko se MD1? Ei, kun kolmonen. Mä vaan pikkasen käänsin sitä. Niin oli, jos oli semmonen nimenomaan flätti ja sitten vetäsee sen. Ja sitten vedin ton follow-through alaspäin.
Joo, joo. Heitit niin kuin mä. Kokeillaan sitä uutta hania. Kyllä mä tiedän heti. Ja sitten takaisin. Ei se, se lähti ansi. Joo. Hei, pelissä ollaan paremmin kuin kaksi väylää sitten on tilanne. Mut nyt ei ole kukaan helpolla pöydillä, niin jos me otetaan tästä nyt itse pöydi ja voitetaan nämä loput väylät, niin se on ihan hyvä lopetus. Joo, ja sitten niillähän on vielä bogitillä ottamatta niin, tavallaan. Niin, on. Suunta. Mä laskin vaan päkiin, mutta se ei tarkoita, että... No mä otan tänne. Niin. Mä vaan oletan. Saahan taas yksi putti nähdä. Ei, ne on hullumpia ollut. Mä vieläkin ootan sitä hidastuskollaa siellä noista Artu hyppyputeista. Sehän voidaan tähän videon lopuksi laittaa. Tai vaikka tähän. Hyvä yritys. Mä haluaisin siis silleen kautta aika. Kaikki ai niin. Artu hyppyputeista. Koska siellä on jotkut, on niin kuin ne on niin hyviä. Semmosia... Tää on törkeä hyviä. Tasa-ajalaita loikka. Tuleeko slow motion? Nyt oli vähän huono niin sanotusti. Jipäs, mutta... Aha. No ei se oikein jalkakaan, se jotenkin jäi tekemättä se putti loppuun. Jaha. Sun avaus, sun birdi. Takaa autti ja bogi. No siinä. Noin, on hieno. Hieno. Sun avaus, sun birdi. Miten näitä voittaa näitä jätkiä? Kun... Oli kyllä hieno. Oon ihan käynyt hakemassa. Että kun... Menin vielä uhoamaan, että eivät ole saaneet kakkosringin putteja sisään. Niin joo, ja meidän suunnitelmat meni vähän pilalle, kun meidän piti voittaa tää väylä. Nyt ei päästy edes tasoihin. Niin hävittiin tääkin. Me tehtiin oikeasti ne haun kanssa. Siis vaikutti törkeästi niin kuin putiajoutukseen, mitä me tehtiin. Otettiin joo. 5 putteria. Ja sitten, että vuorotelle putataan. Vitonen, kutonen, 7, 8, 9, 10. Eikö sun oo painaa ihan hyvää ja, vauhtia muutenkin? Jos no ei saat nyt ihan kaikki, niin pääset 9 kutoseen. Joo, kai niillä on joku kuusi. Niin kaikki. Jos missaat kaksi, niin tuut alaspäin. Eikö yksi ollut joku pahri niin, ja sitten kun vielä vuorotellen, niin siinä oli koko ajan hullu tempo. Niin mä huomasin, että ne siinä jonkun puolen tunnin jälkeen, niin siis ajoitus oli niin, kuin niin tikkarissa tuossa putissa. Joo. Että oli kiva puttaa. Nopeasti paljon toista. Niin, ja sitten siinä oli koko ajan semmoinen, kun ei halua tippua alaspäin, kun kisaili haun vastaan. Niin sitten, että missaat yhden, niin... Tuli se niinku kisaputti fiilis, mitä niinku ei oikeesti ole melkein mahdoton reenata. Niin. Mä kokeilen tämmöstä. Ensimmäinen video tu popcorn, ei candy holari. Nyt se voisi olla joo. Siinä olisi kyllä. Tosta vaan ja sitten menet suoraan pönttöön. Häh, sehän on hyvä. Ei se kovin ei huono ollut pöntössä, mutta ei se kovin huono ollut. Ei ollut huono. Joku osuma tuli kuitenkin. Kyllä. Se on paljon helpompi heittää paikaltaan. No se on nyt vähän viihdettä kansalle ja heitetään hyssy. Toi näyttää mun mielestä viihdyttävältä. Totta kai. Minkä me ollaan kerro? Siellä on mun tanssijan taidot. Tosi hyvä malli. Oli hyvä malli. Oi oi, nyt on vasuurissa ja pitää. Oho, hetkinen. Eikö se kuitenkin vaan siihen ojaan? Vähän vasuurissa lähtenyt. Jos nyt Arttu heittää hyvään, niin sit mäkin heitän kyllä haiserin. Mä löin senkin heität hyvään. Niin. Mitä? Sitten senkin heität hyvään. Niin, no sit mäkin heitän. Talvi heitto. En heittänyt hyvää. Ei heitit. Hetkinen, pitääkö mun nyt siis heittää sitten kuitenkin suoraan vaan korialle? Sehän näytti paljon noin leveämmältä joskus. Puut on kasvanut, niin... Joo. Joo. Jep. Insinöörin laskelma.
Mä sanoisin, että toivo on sulla niinku hyvä. Onko se taas lyhyt? Onko se taas taakse? Tää on tosi lyhyt. Tää on siinä, missä mun kiekko. Sä olisit käytä kaikki sun kesän tatsit niinku nyt. Onpas kyllä jotenkin. Pitäis niinku heittää. Näin Mantti. Siis. Ei se mitään. Seuraavalla välillä saat heittää. No seuraavalla välillä ottaisin tuon tatsin. En idee. Mutta en tiedä mikä tosta pilkistää tosta. Elää nyt, jos sulla on pelissä nyt, niin... Tuut sä puttaamaan ensin. Nimenomaan, puttaakaan ensin. Siis kato, siis mikä tuota pilkistää vähän. Niin, niin. Ei oo totta. Se on pelissä kuule. Onko? Oi vitsi, miten hyvä heitto. Oota vielä vähän ennen kuin nostat. Ai se on peli. Se on ihan kiekon verran. On. Oi pojat. 30 senttiä. No mikä ettei. Totta kai. No mikä ettei. Mikä ettei. Palaan, ohi vitsi, kun olisit pelannut vaan. Totta, se on teidän. Joo. Tää nyt oli aivan niinku laskelmoitu rankku tulossa. No niin. No niin, mä just. Mä mietin, miksi oli niin hiljasta ja semmonen intensiivinen katse. Ne odottava. On hieno. Oho. Hienosti. Yks sentään. Se oli kyllä hyvä. Ei ne nyt hullumpia putteja tänään kyllä on ollut. Ne on vaan ollut. Me ollaan vaan heitetty 20 metriä ohi vajaaksi. Mitä? Tuo oli tonne. Kutu! Siis... Ei Esallakaan kaikki mennäkö? Ei kaikki mene, mutta tuonkin olisi voinut kräpäätä yllättävän siis niinku vaikeasta paikasta. Et... Elä tavoin! Mitä? Mä tein sulle kolon siihen, mihin sä oot venyttä. Joo. Siis se viimeiset sentit, niin luisti jalka. Soitteko päivystykseen? Voi olla, että joutuu. En ollutkaan veterää tanssia, poika, niin kuin luuli. Oh. Raulihan se muistaa, kun minähän on täältä lähtenyt kerran niin jo lanssilla pois. Ai joo. Oikeesti? Joo. Tuossa 7 väylällä niin kompastuin kantoon ja mursin olkavartani pää 11 palaa. Ihan oikeesti? Joo. Jumaleissa. Siis se sille, siis sitä niin kuin itse ei tämmöisenä pikkuukkona tajua. Niin. Mutta että niin kuin iso ukko kaatuu. Niin se on kuin puu olisi tullut alas täällä. Puu! Se oli vielä semmoinen hidastettu kaatu. Ai niin se oli paikalla ja. Joo, mä olin siinä samassa heittuessa. Samassa heittuessa. Se oli tälle viikonkin saat silloin. Mutta se oli ihan oikeesti, se oli semmoinen hidastettu kaatuminen. Joo. Ja sitten käen päälle vaan. Ai se. Nyt pojat, soitetaan balanssi. Ai. Ei se silleen kovasti sattunut sinne. Se vaan käsi liikkuu eri suuntaan kuin se oli ennen liikkunut. Nyt mulla on semmonen vaaksen verran titaania ja kourallinen ruuveja tuolla vasemmassa kädessä. No mehän ollaan sit hyvä tiimi. Mullakin oli 0,5 kiloa jalassa titaania. Siistiä. Niin siis sulla on vaan, ihan vaan huvikseen, että ne saa reeniä. Ihan vaan, että pönkkä pitää. Ja ne ruuvit on jalkapohjasta alaspäin. Barefootella on parempi pito. Siinäkö se olikin harneen salaisuus? 0,5 kiloa rautaa mukaan. Hei, saatiin honorit viimeiselle väylle. Hei, erittäin kova. Ai totta. Noille quattropokiin tähän ja meille holari, niin ollaan ehkä tasoissa. Niin, mutta tästähän tulee vaan hyvä tällainen loppufiilis, kun saadaan kato honorit vietyä, niin kyllä. Nyt jää niin sellainen hyvä maku suuhun. Ja... Eikö se perinteisesti skippiholari ole se niinku... Hyvä lopetus. Se on niinku the game to play. Okei. Okay. Oi, ihan törkeä hyvä linja. Miten se tolle muuttuu flatiksi? No kun mäkin mietin, että tuo oli se mun vakain se kiekko, mitä mulla on. Ja... Mut se mä sanoin tuossa Eskolle just, että ne kylmä ilmanikulma alivakauttaa kiekkoja. Onko joo, mä jostain ihan kuule jostain tieteellisestä jutusta luin. Tieteellinen lehti. Sehän sillä kiekkovalmistajalla joku... töissä on. Se oli niin tota ne, siis joku ihan, kato ne, siis tiukkaa faktaa, joku YouTube-kommentti. Okei. Okay. You did your own research. I did my own research. No sieltä mekin ollaan kyllä kuultu paljon faktoja. On. Että... Joo. Sitä ei olisi tarvinnut... Tollasta feidiä mä odotin munkin. Ei olisi tarvinnut hysseen laittaa tuot. Se osuu puu. Disc Golf Finland on toiminut tekoälyllä jo 5 vuotta. Myö ei olla selostettu yhtä videota kuin sen jälkeen. Niin, ja tekin olette nytkin vaan robotteja. Tässä oli titaania kaikkea. Kyborgeja. Ai vitsi, miten kaunis linja. Tää on taas tosi pitkä. Tai siis olisi ollut tosi pitkä. Miten se oli noin hyvä linja? Joo, se, siis, oli kyllä, joo. Se oli kyllä menossa. Vau. Wow. Olisiko tuossa pitänyt pelata tuonne niinku ylös? Ei, kun matala. Siis tavallaan, mutta se on toi... matalempi. Joo. Se oli huikee hyvä toi sun linja. Osaanko mä heittää? Mä en edes osaa heittää nuo. Mä yritän silti.
Se on ainakin leveä. Hetkinen, joo, siis se meni ton puun läpi. Joo. Ton puun läpi ei. Se oliks tää nyt sitä kvanttia jotain? Sulla oli niin paljon hienompi kyllä ei toi osunut, linja. Ei osunut, mut osuu kuitenkin. Mä heitin vähän semmosen banaanimaisen. Sehän itse Amerikan hyssä. Joo. Sulla oli tosi upea toi linja. Siis se olisi pomppinut korille, jos niin se olisi mennyt. Täytyy tota niin. Niin onks meillä nyt sama tuuri kuin noilla vai ei? Heittokoulu. Tää olis just sopivan mittan. Kyllä. Ihan turha ottaa jotain vinkkiä Aarnelta. No, laitat käden tälleen näin ja sitten vaan niin sun 7 sormea ottaa kiinni siitä kädestä. Sitten, no niin. Just 2 titanisormea ja 5 omaa. Mm. Tänne tultiin lottovoittoa etsimään, että olisiko osunut johonkin puuhun. Mulla on sellainen olo, että täältä ei lottovoittoa löydetä ja me ollaan autissa. Kyllä se autissa varmasti on. Joo. Kasuariliifi. Väliaikaista vedestä. Kyllä. 8 saa jalaa. Ensin heittää lipat. Pakko, kun se kävi, niin se sanoi oikein, että se melkein pitää jotenkin näin vielä. Eikö se laita niinku ton vielä tuohon päälle? Niin voi olla. Ja... Heitto oli hyvä. Oli. Kyllä. Hyvä tuonne suora. Mä otan tälleen vähän rohkeammin, niin mä vähän lähempänä vielä korisään. Meillä on joku oma juttu menossa. Mites, osaanko mä heittää tollasen? Katsotaan. Osaan. Ja takaisin jo. Ei. Mä tolleen floatlaille enemmän. Se on nyt nostolla. No se on nostolla. Tuolla on hyvä suut. Nyt mä löysin. Näetkö löyty? Jep. No, locked and loaded. Vähän kostea tosta kohdasta. Se on pitkä. Voi herra jästä. Kuinten hyvän näkön. Oli kyllä tosi. Linja oli kiva. Oli. Uhuh. Mä jäin niin kahtomaan tossa. Mä pelaan samalla kun me, että toinen tulee. Lähe. Tulee. Ei edes lähe. Fadeistä ylös. Joo. Onko tässä nyt tyydyttävää sitten? Oh. Niin, mä just se mietin, että... No. Mitä sanois, mitä ei sinulla mitään sanottavaa, kun tulos puhuu puolestaan. Okei. Joo. Kuka ensin? No hei, no sulla on nyt ollut verenmaku suussa, sä oot halunnut tämän redemptionin. No tää on kyllä meillä... Nyt sun pitää no, nyt vielä vähän vastaan. Siis, kun se on vasta 2-1. Mutta ne... Täältä tullaan, Arttu. Joo, ei mitään. Täältä tullaan. Muin! Jaha, onneksi olkoon. Onneksi olkoon. Kiitos. Voitettu. Kiitos. Onneksi olkoon. Onneksi olkoon. Kiitos. Hei, hyvä. Oli kuitenkin, se oli kierros. Oli, tuli vähän käyttöön. Se oli frisbeegolfia. Ja hauskaahan nämä on aina. No se on nimenomaan. Toivottavasti teinkin meistä oli hauskaa. Toki tämä oli varmaan totisin tämmönen, mitä on. Niin mäkin just silleen niinku oottelin, että tuleeko. Niin kuin, mitä tapahtuu, mutta tää oli nyt kun on kisa. Tää meni ihan tämmöisen tekemisen meiningissä. Joo. En tiedä. Pitää varmaan ottaa revanssi tästä. Joo. Sitten kun on vaikka Nurmea maassa. Ja... No, se kuulostaa ihan hyvältä. Tehdään vaikka teidän kanavalle sitten. No vaikka näin. Kyllä. Niin, kuulostaa hyvältä. Hei, kiitoksia kun katsoitte tämän video. Toiset teillekin oli hauskaa, koska meillä oli aika hauskaa. Onneksi olkoon vielä Raulille ja Hesalle. Yes! Meillä kyllä aika hauskaa. Aika hauskaa. Joo. Ja täältä se on valtakanavalta jatkossa myöskin kaikki muutkin Arttu ja Rauli vastaan kaverit videot ja maailmanheruudet ja kaikki muut sen semmoset, kuten aina ennenkin. Nyt ei muuta kuin hyviä heittelyä. Kiitos.